Hyvä. Kuuluuko mikki? Ei kuulu. Vielä? Ei. No niin, hyvä. Eli kello on 12 ja voidaan ryhtyä aloittamaan kilpailuseminaaria. Eli tervetuloa kaikille Katrinebergin yleisen ideakilpailun kilpailuseminaariin. Mun nimi on Noora Laak ja toimin kilpailusihteerinä. Nyt heti tähän alkuun, kun vielä itsekin muistan, niin muutama käytännön seikka. Eli muistutan, että tämä tilaisuus striimataan ja niinpä toivotan myös striimin välityksellä tilaisuutta seuraavat tervetulleeksi. Ja tämän tilaisuuden jälkeen sitten tallenne tulee katsottavaksi Vantaan kaupunkiympäristön toimialan YouTube-kanavalle ja linkki laitetaan myös sinne kilpailun verkkosivulle. And a small reminder for our non-Finnish speaking audience. This event will be held in Finnish, and the event is also streamed online, and the recording will be made available on the competition webpage with English subtitles. Ja näillä eväillä päästään aloittamaan ja toivotankin tänne lavalle tervetulleeksi apulaiskaupunginjohtaja Tero Anttila. Tervetuloa, Tero. Kiitos, Noora. Mua vähän jännittää. Mä oon tosiaan tokaa kertaa mukana arkkitehtuurikilpailussa. Mä olin Tikkurilan keskustan kilpailun tuomaristossa noin vuonna 2000 ja tässä on nyt kokemusvajetta, mutta yhtä kaikki kiva nähdä kiinnostuneita ihmisiä täällä ja vahvasti toivotan kaikki kiinnostuneet tervetulleiksi tähän tilaisuuteen osaltani ja kaupungin puolesta ja sitten tietysti aktiivisesti osallistumaan tähän kilpailuun. Tämä kilpailu sattuu mielenkiintoiseen ajanhetkeen. 14 vuotta sitten olin varhaisteininä juhlimassa Vantaan tulemista kaupungiksi Tikkurilan keskustassa ja silloin meitä oli paljon vähemmän ja tämä oli just muuttunut tosiaan maalaiskunnasta kaupungiksi. Nyt me ollaan kaupunki, lentokenttäkaupunki, monikeskuksinen kaupunki, mutta ennen muuta me ollaan pientalojen kaupunki. Ja palaan vielä tuohon juhlavuoteen, että kotona Vantaalla viittaa toisaalta siihen, että tämä on 250 000 ihmisen kotikaupunki, toisaalta vähän siihenkin, että Suomen kotiseutuliitto järjestää kotiseutupäivät tänä vuonna Vantaalla. Yhtä kaikki kilpailu on osa meidän tämän vuoden ohjelmaa ja tulokset julkistetaan sitten syksyllä vielä juhlavuoden aikana. Mutta kuten totesin, niin harvemmin tunnettu tosiasia on se, että Vantaa on pientalojen suurkaupunki, eli 5 asukkaastamme noin runsaat 2, eli 40% asuu pientaloissa. Ja Korsosta on sanottu, että se on Suomen suurin pientaloalue. Miten tuo määritelmä sitten tehdään, meneekö ihan oikein, niin sitä emme ole mistään tarkistaneet. Yhtä kaikki tämä kaupunki on rakentunut vuosikymmenten saatossa, ehkä tuolta 1800-luvun jälkipuolelta pitkälti pientaloasutuksen varaan ja tämä myöhempi sodan jälkeinen teollinen kehitys ja muuttuminen palvelu- ja tietoyhteiskunnaksi on sitten tullut jälkikäteen, mutta meillä on edelleen hyvin vahva monikerroksinen pientaloperinne Vantaalla. Ja tavoitteena on se, että tämä pientalojen suurkaupunki teema ja imago vahvistuu. Ja tämä kilpailu on yksi kärkihanke, jolla sitä vahvistetaan. Eli tavoitteena on luoda uusia pientaloasumisen muotoja ja samalla vahvistaa vanhoja pientaloalueita. Niin kuin tässäkin tapauksessa ollaan menossa alueelle, jossa on hyvin vanha perinteikäs asutus olemassa. Sitä on hieman täydennysrakennettu ja siinä on viljavät pellot ja luontoa ympärillä. Tuossa lukee, että meillä on 300-400 pientaloasuntoa valmistuu vuosittain. Vielä muistaakseni toissa vuonna päästiin yli 600, eli nyt tietysti talouden suhdanne hieman himmaa tuota kehitystä, mutta
aika hyvin me on pärjätty tässä, eli Espoon jälkeen toiseksi eniten Suomen kunnista, niin meille on viime vuosina valmistunut pientaloasuntoja Vantaalla. Mitä sitten Katrineberg tuo? Siitä seuraavat puhujat käy yksityiskohtaisemmin läpi, mutta tuossa noilla 4 bullet pointilla on koitettu koota ne keskeiset asiat, eli se väljyys ja vehreys ja historiallinen kulttuurimaisema on tietysti se suunnittelu ja kehittämisen lähtökohta. Ja kun Vantaata ei ole siunattu merellä eikä oikein järvilläkään, niin nämä muutamat joet tuo niitä vesiaihioita ja ainakin minun nähdäkseni niin tuosta Vantaanjoesta se hyvin kytkemällä tuohon alueeseen voidaan saada merkittävä laatutekijä ja merkittävä imagotekijä tuolle alueelle ja laajemmin Länsi-Vantaalla. No sitten kestävyys on kaikkien huulilla, kaikkien ajatuksissa ja se, että tuo on vanha alue, siellä on näitä vanhoja rakennuksia, vanhoja miljöitä, niin me haluttaisiin nähdä, että ne parhaat kilpailuratkaisut luo kestävää, rakentuu vanhan pohjalle ja sillä tavalla niin kuin tuo ehkä parhaimmillaan jonkun uuden ulottuvuuden kestävyyteen ja luontopositiivisuuteen tuolla alueella ja sitä kautta koko Vantaalla. Sitten täytyy muistaa, että Vantaa on tavallaan dualistinen kaupunki siinä mielessä, että pientalojen lisäksi niin meillä on nämä viime vuosikymmeninä nousseet kaupunkikeskukset ja tiiviit asuinalueet. Ja tämä Kivistön keskus on näistä tuorein, modernein ja edelleen kasvava. Ja oman arvioni mukaan lähivuosikymmeninä niin Riippiläntien varsi tästä Kivistöstä tuonne Seutula ja Katriinan seudulle niin kasvaa vähin erin umpeen. Eli se, että suunnitellaan hyvä alue on tärkeää, mutta jotenkin pitäisi saada myös se näkymä siitä, että miten tuo Katrinebergin alue liittyy ympäristöönsä ja kaupungin ja palveluiden näkökulmasta etenkin tähän Kivistön alueeseen. Että luomme eheitä kompakteja yhdyskuntia, vaikka tässä tapauksessa kohdealue onkin hieman tämän tiiveimmän Vantaan ulkopuolella. Tässä muutama aloitusajoitus ja sitten seuraavat puhujat tiivistää tai kertoo tavoitteista ja yksityiskohtaisemmin siitä, että missä mennään, mitä tavoitellaan ja minkälaisella ilmapiirillä lähdetään liikkeelle. Kiitokset minun puolestani vielä ja menestystä kaikille kilpailijoille. Hyvä, kiitos paljon Tero. Siirrytään pidemmittä puheitta seuraavaan puhujaan ja aiheeseen, eli pyydän lavalle Anna-Riitta Kujalan, joka on Kivistön aluearkkitehti ja sen lisäksi toimii tässä Katrinebergin kilpailun tuomaristossa. Ole hyvä, Anna-Riitta. Kiitos Noora. Tervehdys mun puolesta myös kaikille ja tervetuloa tänne kilpailuseminaariin. Ilo nähdä teidät kaikki täällä tänään ja hauskaa päästä mahdollisimman isolla joukolla sitten myös tuonne Katrinebergin alueelle tämän seminaarin jälkeen. Mä käyn läpi kilpailun tavoitteita ja aloitetaan tästä tavoitetiivistelmästä. Eli tosiaan meidän tavoitteena on, että tätä aluetta kehitetään historiallisesti ja maisemallisesti arvokkaana kyläkeskuksena sen omiin vahvuuksiin perustuen. Me ollaan kilpailuohjelmaan koottu tavoitteet 7 tavoitepakettiin ja mä nyt käyn ne 7 pakettia sitten briefisti läpi, vähän niitä peilaten meidän muihin strategioihin ja ohjelmiin. Eli aloitetaan meidän kaupunkistrategiasta. Tämä meidän Vantaan kaupunkistrategia kuva näyttää meidän kaupungin arvot, eli avoimuus, rohkeus, vastuullisuus ja yhteisöllisyys, ja sitten meidän 6 strategiapainopistettä. Tässä tällainen pieni
hätkähdyksen kohta esityksessäni, koska kalvo ei näytä lainkaan sille, mille piti näyttää. Eli tässä piti olla meidän tällainen kaupunkistrategia hiilineutraalisuuden näkökulmasta, mutta selvästi osa kalvosta on tippunut matkan varrella, kun tätä esitystä on koottu paloissa. Mutta älkäämme antako sen häiritä, nimittäin tässähän näkyy tosiaan nämä strategian painopisteet, joista halusin painottaa erityisesti tätä resurssiviisas ja hiilineutraali Vantaata, johon apulaiskaupunginjohtajakin puheenvuorossaan viittasi. Eli meillä on taustalla tavoite siitä, että me ollaan kaupunkina hiilineutraali 2030 ja meidän kaikki suunnittelu ja kaupunkikehitys tukeutuu ja perustuu tietysti siihen. Kaupunkistrategian näkökulmasta olennaisia painopisteitä Katrinebergin osalta on myös taloudellisesti kestävä ja elinvoimainen kaupunki, hyvät asukaslähtöiset palvelut, eriarvoistumisen estäminen. Nämä on niin kuin ne keskeiset 4 painopistettä, joihin tällä kilpailullakin halutaan vastata. No sitten toinen tällainen laajemman skaalan niin kuin strategia tässä kilpailun taustalla on meidän Kivistön suuraluevisio vuodelta 2017, jossa me ollaan tarkasteltu Kivistön suuraluetta osana kehittyvää Vantaata ja pääkaupunkiseutua. Ja tässä meillä on niin kuin jaettu tämä meidän Kivistön suuralue 5 aluetyyppiin, joista keskiössä tuolla kirkkaanpunaisella toi Kivistön keskusta, missä me tänään tässä parhaillaan olemme. Sitten sen ympärillä tuollaisella liilalla tiivistyvää kivistöä ja siinä yläpuolella ikään kuin koko suuralueen keskiössä laajana alueena kulttuurimaiseman kivistö, minne Katrinebergin alue myös sijoittuu. Tuolla laitamilla sitten sinisellä elinkeinojen kivistöä, jossa kaupunkikehitystä rajaa lentoliikenteen melu, eli määrittää siten sitä toiminnallisuutta vähän suppeammaksi mitä keskustassa ja muilla alueilla. Ja sitten tuolla suuralueen laitamilla naapureihin liitytään metsäisen kivistön metsävyöhykkeiden kautta. Ja tässä suuraluevisiossa me ollaan määritelty kulttuurimaiseman kivistölle visiolause, eli Vantaanjokilaakso on suosittu arvokkaiden kulttuurimaisemien matkailu- ja maatalousalue, jossa on kattava ulkoilureittiverkosto sekä monipuoliset virkistyspalvelut. Ja tätä visiota me halutaan myös tällä Katrinebergin kilpailulla vahvistaa. No sitten päästään näihin tavoitepaketteihin, eli ensimmäisenä on alueen kokonaiskonsepti. Tähän mä otin kuvituskuvaksi tämän meidän Katrinebergin kehityskuvan yhteydessä laatiman kylävision. Eli tällä kylävisiolla vehreä, elinvoimainen ja kulttuurihistorialtaan rikas me halutaan luoda ikään kuin sellainen mielikuva-asetelma siitä, mihin suuntaan Katrinebergin aluetta halutaan kehittää. Tämä kehityskuva valmistui viime vuonna ja tässä otetaan ikään kuin kantaa siihen, miten aluetta halutaan viedä eteenpäin ja tämä me nähdään keskeisenä lähtökohtana tälle ideakilpailulle, josta tänään täällä pääsemme keskustelemaan. Ja tämän tavoitepaketin sisällä on tällaisia teemoja, eli tietysti keskeisenä tämän kokonaisidean näkökulmasta on toiminnallisesti monipuolinen ja kestävä kylä, joka muodostuu innovatiivisesti hyödynnetystä nykyisestä rakennuskannasta ja sitten täydennysrakentamisesta, joka sinne olemassa olevan rakennuskannan lomaan luontevasti sijoittuu. Sitten meidän tavoitteena on varmistaa se, että täydennysrakentaminen tuottaisi sinne riittävän vahvan asukaspohjan, jotta me voitaisiin säilyttää nykyiset lähipalvelut ja kehittää niitä entisestään. Tämä alue on luonteeltaan viihtyisä, vehreä ja mittakaavaltaan inhimillinen, ja sitä me halutaan painottaa myös tässä alueen kehittämisessä, jotta me saadaan aikaan kestäviä ja yhteisöllisyyttä tukevia ratkaisuja. Siellä on hyvin vahva kylähenki jo nykyisellään olemassa, ja se tietysti halutaan hyödyntää myös tässä kylän kehittämisessä. Alue on asukas ikään kuin profiililtaan hyvin monimuotoinen jo nyt, ja sitä halutaan vahvistaa myös entiseltään, ja siksi kokonaisratkaisussa tulee huomioida kävelijän mittakaava ja
lasten turvallinen liikkuminen alueella. No, historialliset ja maisemalliset arvot on tietysti tämän alueen keskeisenä identiteettitekijänä, koska ne on täällä niin vahvasti läsnä kaikessa siinä, mitä siellä alueella jo on tällä hetkellä. Ja sitten tosiaan, niin kuin apulaiskaupunginjohtaja puheenvuorossaan mainitsi, niin Vantaanjoki on meille kultaakin kalliimpi vesistö siellä alueella, ja sen ikään kuin saaminen osaksi tätä alueen vahvaa virkistysidentiteettiä on tosi merkityksellinen. Eli tänään täällä Kivistön keskustassa, kun olemme, niin tämän keskustankin kehittämisen yhtenä lähtökohtana on vahvistaa keskustan linkittymistä kulttuurimaiseman kivistöön ja Vantaanjoki-varren kautta sitten myös tuonne Katrinebergin alueelle. Eli meillä on niin kuin monia linkityksiä alueen virkistyksen näkökulmasta ja tarpeita ikään kuin Katrinebergin alueella. Ja sitten olennaista on tietysti, että alue on kaavoitettavissa ja toteutettavissa vaiheittain, koska kyse on suhteellisen laajasta alueesta ja halutaan että sitä kehitettäisiin mahdollisimman laajalla porukalla, mikä sitten osaltaan edellyttää tietysti vaiheistamista. No toinen tavoitepaketti on nimeltään Katrinebergin kylän uusi vuosirengas, ja sitä kuvaa hyvin tämä meidän kyläkeskusta ympäröivän toiminnallisen ja kulttuurihistoriallisen ympäristön kartta. Eli tässä näkyy hyvin tätä kulttuurimaiseman, Vantaanjokilaakson kulttuurimaisemaa ja siihen linkittyvää rakennettua ympäristöä. Ja tämä Katrinebergin kyläkeskus on siellä todella keskeinen niin kuin tällainen kokoava alue. Ja tämän tavoitepaketin sisällä me puhutaan todettujen kulttuuriympäristöarvojen ja rakennusperintöarvojen vahvistamisesta ja esiin nostamisesta. Ja tavoitellaan sitä, että uusi rakentaminen linkittyisi luontevasti tähän olevaan kontekstiin ja ilmentäisi ikään kuin sitä. Ja tosiaan halutaan, että se uusi rakentaminen vahvistaa myös tätä Vantaanjokilaakson arvokasta maisema-aluetta ja tukeutuu siihen luontevasti. Ja tässä tavoitepaketissa myös halutaan vahvistaa tätä kävelijän mittakaavan merkityksellisyyttä ja sitä, kuinka se kylämäisen asumisen yksi keskeinen ikään kuin tällainen vaikutin on ne talojen väliset tilat ja liikkumisympäristö siellä. Ja lisäksi kaivataan ideoita siihen, että minkälaista julkista ulkotilaa voitaisiin ajatella toteutettavan tähän maaseutumaiseen ympäristöön, joka poikkeaa merkittävästi meidän perinteisestä kaupunkikehityksestä Vantaalla. No sitten siirrytään seuraaviin tavoitepaketteihin, jotka napsahtaa erityisesti tähän meidän resurssiviisauden teeman alle, niin otin tähän meidän resurssiviisauden tiekartan vision muistutukseksi näistä kestävyystavoitteista ja kaistoista, joilla me näitä tavoitteita ollaan toteuttamassa. Ja tässä Katrinebergin kilpailussa tavoitepaketeiksi me ollaan erityisesti tämän ressun alle ikään kuin linkitetty hiilineutraali, resurssiviisas ja kestävän elämäntavan mahdollistava alue, tavoitepaketti sekä luonnon monimuotoisuuden vahvistaminen ja ekologisesti kestävän alueen rakentamisen tavoitepaketti. Ja toki niin kuin näiden alle on ikään kuin pyritty tuomaan tästä meidän resurssiviisauden tiekartasta se kaikkein keskeisin sisältö. Eli tavoitellaan hiilineutraalia kokonaisratkaisua, resilienttiä aluetta, jossa on matala energiankulutus, älykkäitä kestäviä energiaratkaisuja, lähtökohtana kestävät rakentamisen ratkaisut, kiertotalouden edistäminen, vähäpäästöiset rakennusmateriaalit ja olevan hyödyntäminen. Ja sitten alueen suunnittelussa tutkitaan yhteisöviljelyä ja lähiruuan tuotantoa ja kestäviä liikkumismuotoja, eli joukkoliikennettä, pyöräilyä ja kävelyä ensisijaisina liikkumismuotoina. Sitten luonnon monimuotoisuuden näkökulmasta halutaan ratkaisuja, jotka sitä vahvistaa, ekologisia verkostoja, jotka vahvistaisi tämän alueen linkittymistä laajempaan kontekstiin,
perinnebiotooppien huomioimista osana niittyverkostoa ja arvopuiden säilyttämistä, sekä sitten, että suunnittelussa huomioitaisiin tämä suunnittelualueen sijainti pohjavesialueella ja siihen vesiteemaan liittyen hulevesien paikallinen käsittely ja laadullinen hallinta. No sitten 4. tavoitepakettina meillä on Katrineberg, Vantaan Fiskars, ja tämän teeman alla on alueen vetovoimaisuus ja toiminnallinen monipuolisuus, eli lähipalvelut alueen asukkaille, mutta toisaalta myös vierailijoiden huomioiminen. Eli tässä tosiaan moni saattaa miettiä, että mikä ihmeen Vantaan Fiskars. No niin, mekin ehkä joskus mietimme, kunnes löysimme tämän lehtileikkeen, eli todennuksen sille, että emme ole ainoita, jotka ajattelevat, että kyseessä voisi olla Vantaan Fiskars. Eli tällainen lehtileike löytyi kaupungin arkistoista, jossa Katrinebergin kartanoalueen siirtyessä kaupungin omistukseen on uutisoitu tosiaan ensi kertaa tämä ajatus että olisikohan tässä Fiskarsin paikka Vantaalle. Ja tämä tietysti kannusti meitä entisestään miettimään, että mikä tämä meidän todellinen potentiaali Katrinebergin alueella on. Ja tällä halutaan ikään kuin luoda sitä taustaa sille, että potentiaalisesti meillä on merkittävän vetovoimainen alue pääkaupunkiseudulla, joka voisi mahdollistaa nimenomaan lähimatkailua ja virkistystä helposti saavutettavasti myös joukkoliikenteellä pääkaupunkiseutulaisille. Ja tässä näitä tavoitteita tämän palvelupaketin kokonaisuudesta, eli tosiaan halutaan mahdollistaa alueen toiminnallinen monipuolisuus ja toiminnallisesti sekoittunut kylärakenne. Ja tässä ytimessä tietysti se, että asumisen ja kaupallisen toiminnan mahdollistuminen esim. Samassa rakennuksessa, eli perinteinen kylämäinen rakentaminen, jossa jokainen rakennus on hybridi. Kaupunkirakenteellinen kiinnekohta, joka toimii alueen toiminnallisena keskuksena, eli ajatus siitä, että täällä tosiaan toiminnallisen kokonaisuuden muodostaa yritystoiminta, kaupalliset palvelut, harraste- ja aikuiskoulutustoiminta, julkiset palvelut, ja varataan myös tilaa riittävästi sitten alueen yhdistys- ja järjestötoiminnalle, joka siellä on hyvinkin aktiivista jo tällä hetkellä. No sitten täällä tavoitteena on myös että tämä onnistunut suunnitelma ammentaa Katrinebergin ainutlaatuisesta miljööstä, eli vahvistetaan entisestään niitä olevia hyötyjä ja historiallisesta ympäristöstä ja maisemasta nauttimista palveluiden, niin kuin tällaisten kaupallisten ja julkisten palveluiden, rakennuksiin sijoittuvien palveluiden lisäksi myös ulkoympäristössä, eli tavoitteena on uusia kulkureittejä ja virkistysreittejä, jotka voisi myös osaltaan tuoda sitten liikkujia alueelle ja uusia vierailijoita alueelle. Ja tämä vierailijan Katrinebergin näkökulmasta tietysti keskiössä on alueelle saapuminen ja sen jotenkin selkeä osoittaminen. Tällä hetkellä, kun tuonne Katrinebergiin menee, niin helposti sinne saavuttaessa se Katrinebergin alue avautuu Riipilän tieltä etelästä tultaessa varsinkin todella houkuttelevana ja kauniina, ja sitten kun sä pääset sinne mäen päällä, niin hups, sä ootkin jo mennyt ohi. Eli ajatus olisi se, että sä et voi ikään kuin vahingossa ajaa alueen ohi. Ja tähän tietysti vierailijan Katrinebergin näkökulmasta on keskeistä myös huomioida julkiset ulkotilat, asiointipysäköintiä ja opasteita, jotta siellä alueella olisi helppoa ja luontevaa sitten liikkua myös ensikertalaisen. Kartano- ja sairaalarakennusryhmille halutaan uusia toimintoja ja kehitysideoita, eli tosiaan tällä alueella tällä hetkellä toimivat sairaalatoiminnot on tarkoitus siirtää Peijaksen sairaalan laajennukseen vuosikymmenen vaihteessa. Ja alueella toimii tällä hetkellä alakoulu ja päiväkoti, ja näille tulisi sitten osoittaa uusi sijainti kilpailualueella joko olevaan rakennukseen tai uudisrakennukseen. No sitten päästään
meidän pientalojen suurkaupunkiin, eli tähän meidän lempilapseen, jonka vuoksi tänään täällä ollaan, eli tämä koko Katrinebergin alueen kehittäminen on lähtenyt tarpeesta lisätä pientaloasumista Vantaalle. Ja tähän otin kuvituskuvaksi tuosta meidän kehityskuvasta muutamia tällaisia referenssejä, joilla halutaan kuvata sitä tavoitteellista kylämäistä mittakaavaa, mitä alueella täydennysrakentamisella havitellaan. Tässä tavoitepaketissa tavoitteena on asuntokannaltaan monipuolinen pientaloalue ja vaihtelevat ilmekkäät pientalokorttelit ja niin kuin korttelisto, jossa tilahierarkia hahmottuu selkeästi. Eli halutaan, että sieltä löytyy yksityistä, puolijulkista ja julkista tilaa, sellaista perinteistä ihmisen kaupunkia. Ja osana tätä alueen suunnittelua on tähän mennessä tutkittu ja toivotaan tutkittavan yhteisöllisten, ikäystävällisten asumisen ratkaisujen ja asumisen muotojen toteuttamista. Ja tätä me ollaan itse edistetty osana erilaisia hankkeita. Ja siitä löytyviä aineistoja on myös käytettävissä kilpailun nettisivujen kautta löytyvien linkkien kautta tai kaupungin nettisivujen kautta. Ja tonttien mitoituksessa halutaan huomioitavan riittävä yksityisyys ja valoisuus piha-alueilla, eli just tätä tilahierarkian vahvistamista. Ja lisäksi halutaan tutkittavan yhteisöllisyyttä edistäviä ratkaisuja sekä jakamistalouden ideoita. Sitten vielä liikkumisympäristöstä, eli tämä liikkumisen tavoitepaketti on nimetty kylänraitti, maisemareitti ja koulupolku, ja tähän mä otin kuvituskuvaksi meidän kehityskuvan kiteytyksen, eli tässä näkyy oranssilla toi meidän Katriinantie, ja siellä tavoitteena on, että tältä Katrinebergin alueen osalta tämä Katriinantie muutettaisiin tällaiseksi kyläraitiksi, joka sitten kutsuisi nimenomaan alueelle ja herättäisi miettiin, että hei, tässä voisin pysähtyä. Ja lisäksi tässä kiteytyskuvassa näkyy hyvin meidän tavoite ulkoilureitistöstä, eli tavoitteena on, että tuonne alueen lähiympäristöön muodostuisi tällaisia selkeitä ulkoilureittejä, jotka voisivat sitten palvella vierailijoita, mutta erityisesti tietysti paikallisia asukkaita. Tällä hetkellä meillä on alueella haasteena se, että kaikki virkistysreitit on päättyviä, eli sä joudut aina palata samaa reittiä, mitä olet mennyt. No, tähän teemapakettiin, tavoitepakettiin on otettu tämä tavoite Katriinantiestä kiinnostavana ja kutsuvana porttina alueelle, ja tässä nimenomaan ajatus on siitä katutilan uudistamisesta kyläraitiksi ja ajonopeuksien hidastamisesta tällä kohtaa. Lisäksi tavoitteena on varmistaa tämän nykyisen julkisen liikenteen palvelutason säilyttäminen, mikä on alueen niin kuin, asukasmäärään nähden erittäin hyvä laatutasoltaan tällä hetkellä johtuen tosiaan siitä sairaalatoiminnosta. Eli kuinka voisimme varmistaa, että alueella säilyisi yhtä hyvät joukkoliikenneyhteydet sairaalatoimintojen siirtyessä toisaalle. Ja sitten keskeisenä asiana on tietysti näiden alueen sisäisten turvallisten kulkureittien ja liikennejärjestelyjen osoittaminen. Ja erityisesti sitten näiden uusien itäisten kortteleiden ja olevan kylärakenteen välillä. Halutaan painottaa tarvetta turvallisille liikkumismahdollisuuksille lapsille ja ikääntyneille, eli tavoitteena on, että se ensisijainen liikkuja siellä on hidastahtinen ja se on ikään kuin se perusta sille liikkumiskulttuurille alueella. Ja pysäköinnin jäsentelyalueella halutaan ratkaista osana kaupunkirakenteellista kokonaisratkaisua niin, että se ei ole sitten ikään kuin silmään pistävä elementti siellä kaupunkirakenteessa. Tässä tiivistetysti meidän kilpailutavoitteet ja keskustellaan näistä lisää sitten maastokäynnillä vaikka. Kiitos. Kiitos Anna-Riitta. Mietin, että jos herää näistä jotain kysymyksiä, voidaan varmaan tässä ihan lopussa sitten katsoa kysymyksiä ja toivottavasti vastauksiakin niihin.
Mutta seuraavaksi siirrytään sitten elinvoima-asioiden pariin, eli Mirka Järnefelt, erityisasiantuntija meidän elinvoimapalveluista ja myöskin yksi kilpailun tuomariston jäsenistä, tulee kertomaan tästä näkökulmasta meille. Tervetuloa Mirka. Kiitoksia. Olipas ihana tuhti ja voi sanoa täydellinen paketti. Oikein hyvää iltapäivää kaikille Vantaan kaupungin elinvoimapalveluista. Ja mä olen Mirka Järnefelt ja kerron teille tänään tästä kokonaisuudesta elinvoiman näkökulmasta, näkövinkkelistä. Eli semmoisia mahdollisuuksia ja ehkä tavoitteitakin, mitä me ollaan tunnistettu elinvoiman näkökulmasta tälle alueelle ja tälle kehittämiselle ja tälle yhteiselle tekemiselle. Tämä elinvoimahan on hirvittävän laaja käsite ja mä olen koonnut tähän tämmöisen listauksen, jonka mä toivon, että innostaa teitä ja myöskin herättää ajatuksia. Voi vähän ehkä provosoidakin jossain kohtaa. Ja tämä mun listaus, mitä mä tässä esittelen, nämä ajatukset, ne on täysin mielivaltaisessa järjestyksessä. Eli meillä on tämä Katrineberg, elinvoimainen kylä. Valitsin ensin tähän käsiteltäväksi taloudellisen kestävyyden. Mitä se voisi olla tällä alueella? Voitaisiin lähteä vaikka miettimään tätä kohderyhmäajattelun kautta. Voidaanko tuottaa monimuotoisen asumisen lisäksi myös sellaista asumista, mitä metropolialueelta pois muuttavat perheet haluavat? Tarkoittaako se isompia asuntoja? Tarkoittaako se, niin kuin äsken tuotiin esille, yksityisiä, hienoja, luonnonmukaisia pihoja? Onko se vehreämpiä ja suurempia piha-alueita? Onko se leikkiviä lapsia? Tarkoittaako se leikkiviä aikuisia? Tarkoittaako se aktiivista elämäntapaa? Vai tarkoittaako se hidasta elämäntapaa? Siitä hypätään vetovoimaan. Siinä ydinkysymys voisi olla, että miksi haluan tulla alueelle uudelleen ja uudelleen? Onko alueella havaittavissa enemmän kuin 4 vuoden aikaa? Eli miten hyödynnetään alueen luonto? Se, jota ei saa edes rahalla, mutta se, joka tällä alueella jo on. Ja miksi haluan muuttaa alueelle? Miten lisätään tätä vetovoimaa? Sitten on tämä pitovoima. Se on vetovoiman serkku ja siinä voisi ydinkysymys olla, että miksi haluan jäädä alueelle sekä viipyilemään, kun käyn siellä, mutta ehkä myös asumaan. Sitten loikataan sosiaaliseen kestävyyteen. Olisiko se vaikka kylämäisyyttä, mitä siellä jo on, ja mille Vantaan kaupungin identiteetti aika paljon perustuu. Me muodostutaan kylistä, tai Vantaan kaupunki muodostuu kylistä ja identiteetti on aika kyläperustainen. Onko meillä pikkukartanoita, pihapiirejä, pehtoorin taloja ja talleja? Miten sitten tämä yhteisöllisyys? Onko meillä joku tietty tai tiettyjä paikkoja, jossa kohdataan tietynlaista toimintaa, jossa ehkä on toimintaa pyörittämässä tai aktivoimassa koordinaattori, tai vanha kunnon talonmies, tai se pehtoori? Ja tämä osallisuus, mikä on tosi tärkeää myöskin, ja sukua taas tälle yhteisöllisyydelle mielestäni, niin tämä osallisuus tässä sekä kylässä, eli tähän kylän asioihin liittyen, mutta myös suhteessa kaupunkiin. Miten käydään sitä aktiivista vuoropuhelua jatkossakin arjen tasolla. Ja liittyykö tähän sosiaalisia innovaatioita, joita keksitään tai joita ehkä herätetään vanhastaan? Ei tarvitse keksiä mitään uutta, jos meillä on olemassa jo vanhoja hyviä ratkaisuja. Ja tämä hyvinvointi hyvin laajasti ajateltuna. Mä vaikutuin noin 10 vuotta sitten erään asiantuntijan esityksestä, kun hän toi esille aivojen kannalta optimaalisen asemakaavan. Ja tämä jäi mun mieleen jotenkin hirveän vankasti. Ja tämän merkitys tai tämän tämmöinen realisointi voisi olla aika mielenkiintoista tämän tyyppisellä alueella kuin Katrineberg. Sitten seuraavana tarkastelun kohteena on työpaikat, elinkeinot ja palvelut.
Ja nämä on ehdottomasti yksi osa kokonaisuutta, joka muodostaa tämän elinvoimaisen alueen ja alueen elinvoimaisuuden. Eli toivon, että näitä työpaikkoja ei ajateltaisi välttämättömänä pahana, vaan yhtenä asiana, joka on täysin sidoksissa ihmisen hyvinvointiin ja sitä kautta myös tähän alueeseen. Kaivattaisiin toiminnallisuutta ja palveluja, jotka saavat vauhtia tämän alueen ainutlaatuisesta luonteesta ja tunnelmasta. Alueella varmaan tarvitsee olla peruspalvelut, mutta mitä muuta tarvitaan? Onko käsityöläisyyttä niin, että oikein näkyy ja tuntuu? Onko viljelyä, mitä siellä aina onkin ollut ja edelleen on? Keskittyisikö viljely urbaaniin ruokaan, lähiruokaan? Olisiko siellä koetila, jonka avulla sitten tuotettaisiin iso osa tulevaisuudessa kaupungin ruokatarpeesta, niin kuin ilmeisesti tulee tapahtumaan, että ruoka tullaan tekemään kaupungeissa jatkossa. Ja tämä omavaraisuus. Olisipa herkullinen ajatus, että voitaisiinko tuolla alueella olla omavaraisia jonkun tietyn osan suhteen. Sitten tämä yritystoiminta. Voisiko olla coworking-tiloja näin ainutlaatuisissa miljöissä? Siellä voi varmaan saada luovuuden ihan uudenlaiseen kukkaan. Ja semmoinen ihan pieni yksityiskohta historiasta, että tässä sairaalassa on ollut terveydenhuollon laitteiden ja ratkaisujen kokeilutoimintaa tuossa noin vielä 8 vuotta sitten muistaakseni. Ja matkailupotentiaali. Tämmöisenä ihmisen kokoisena lähikohteena se voi olla yllättävän suuri, tämä matkailupotentiaali. Ei tarvitse välttämättä keksiä mitään elämää suurempaa. Meille riittää se ihmisen kokoinen, mutta siinä pitää olla se oikein puhutteleva tunnelma. Jotain pitää tapahtua tunnerekisterillä. Ja olisiko toimintaa myös iltaisin ja viikonloppuisin? Sopivasti, mutta ei liikaa. Mehän ei kuitenkaan ehkä haluta kuluttaa aluetta ja tehdä siitä liian ruuhkaista. Tämä oli vain henkilökohtainen heitto tässä näin. Ja mitä kohtaa alueista kehitetään nähtävyytenä? Onko se joku tietty vyöhyke vai onko se koko alue? Miten nähdään? Ja kaupallisten palvelujen tarjonta nykyisissä rakennuksissa, joita siellä on ja halutaan, että niitä hyödynnetään. Ja saako niihin rakennettua vaikka kyläpuoteja vai tuleeko lisäksi kyläpuoteja johonkin? Vai onko joku navetan nurkka sopiva tähän toimintoon? Infrastruktuurista ihan lyhyesti. Tämä tiestö tai ylipäänsä tiet ja kadut on mun mielestä hirveän mielenkiintoisia elementtejä. Ja olisi kauhean kiva, jos tietä tai teitä tarkasteltaisiin nimenomaan julkisena tilana ja toiminnan ja tunnelman luojana. Mä en tiedä, mitä kaikkea tämä tarkoittaa, mutta te ammattilaisina varmaan saatte kiinni ja ymmärrätte, mitä se tarkoittaa. Mutta siinä on ihan oma juttuunsa tässä niin kuin tiestössä ja tiessä. Ettei se ole pelkkä valkoinen läntti kartalla, vaan se olisi jotain elävää ja jotain mieliinpainuvaa. Sitten viimeinen dia ympäristöstä. Hirveän tärkeää, niin kuin äsken tuli ilmi, niin ekologinen kestävyys, kaikki mitä siihen liittyy nyt ja tulevaisuudessa. Luonto, monimuotoisuus, luonnonvarojen kestävä käyttö, vastuullisuus, vähähiilisyys, kiertotalous läpi kaikkien toimintojen ja asioiden elinkaarten. Ja nämä viheralueet, tämä on jo nyt tämmöinen alue, että silmä lepää ja mieli lepää. Ja mä kirjoitin tuohon jo hyvissä ajoin, että joko täällä saa tämmöiset niin kuin luontoöverit, vai voiko sen vielä niin kuin tuoda jotenkin sen luontopitoisuuden, ottaa vielä vahvemmin hanskaa vaikka jossain sisäpihoissa tai umpipihoissa tai jotain. En tarkkaan tiedä, mitä tällä ajan takaa, mutta mulle tuli heti mieleen se. Ja vähän on tämmöinen epätarkka ja ehkä huonokin terminä, mutta vie siihen suuntaan, siihen semmoiseen kokemusperäiseen suuntaan, mikä ehkä ihmiseltä on sitten
pikkuhiljaa unohtunut urbaanissa ympäristössä. Ulkoilureitit, kuten äsken sanoin, tämä alue on semmoinen, että tällaista ei saa rahalla. Tämmöistä luontoa ei saa edes rahalla. Niin miten tämä hyödynnetään niin, että se pääsee vielä enemmän oikeuksiinsa? Ja uusiutuvan energian käyttö, onko mahdollista näissä kohteissa? Ja hirvittävän tärkeä asia, mittakaava ja tunnelma. Miten luodaan ihmisen kokoinen mittakaava jatkossakin tällä alueella? Miten luodaan se tunnelma, mikä rakennuksesta tai jostain fyysisestä sijainnistakin huokuu? Ja miten tuodaan takaisin jotain sellaista, josta nykylapsi on vieraantumassa? Tässä voisi hyvin lukea, että nykyaikuinen, mutta se kuulosti vähän tylsältä. Mä halusin ottaa tämä nykylapsi. Ollaan paljon huolissamme lasten tulevaisuudesta ja väitän, että ympäristöllä on tämmöisellä niin kuin fyysisellä ympäristöllä on tosi paljon tekemistä sen asian kanssa. Voisiko olla uimaranta? Voisiko puissa kiipeily olla sallittua? Voisiko saada seikkailla luonnossa? Pari asiaa vielä. Kulttuuri. Entä jos vahvistetaan tietoisesti alueen identiteettiä? Voisiko se tapahtua taideyhteisön avulla, tapahtumien avulla? Tapahtumia siellä toki onkin jo aika runsaasti ja se on erinomainen asia. Jos lähdetään rakentamaan alueen identiteettiä ja imagoa, niin tietyn tyyppisiä tapahtumia voidaan nimenomaisesti silloin miettiä järjestettäväksi. Ja antiikkia ja navettagallerioita. Nämä voisivat sopia aika kivasti tähän alueen henkeen. Ja sitten viimeinen pointti, tämä historia ja perinteet. Niin miten viedään näitä olemassa olevia arvoja ja historiaa eteenpäin? Miten viedään eteenpäin niitä isolla vaihteella, sitä historiaa kunnioittaen ja näkyväksi tehden? Ja entä jos onkin niin, että nämä meidän ikäluokat on niitä viimeisiä, jotka voi kertoa tämän alueen kehityksen ja historian tarinan seuraaville sukupolville? Niin miten me kerrottaisiin tämä tarina? Miten me muokattaisiin tätä aluetta niin, että se henki säilyy? Tulisiko siitä vaikka kylä, jossa rakennukset on pystyssä seuraavat 500 vuotta? Vai olisiko se kylä, jossa olisi hyvä syntyä, elää alusta loppuun? Vai mitä se on? Tämä on ihan äärimmäisen mielenkiintoinen tämä kilpailu ja erittäin mielenkiintoista nähdä, että mitä te ammattilaiset keksitte ja minkälaisiin ratkaisuun päädytte. Mutta kiitos minun puolestani ja onnea kilpailuun kaikille. Kiitos paljon Mirka, ja nyt päästäänkin sitten meidän viimeiseen varsinaiseen ikään kuin presentaatio-osuuteen, jonka hoidan minä, ja olen iloinen, että tähän jäi mukavasti aikaa, niin voidaan nyt keskittyä olennaiseen, eli vanhoihin karttoihin. Eli kerron ehkä alkuun, että olin tosiaan tätä Anskun mainitsemaa Katrinebergin kehityskuvaa valmistelemassa ja myös siihen liittyvää kulttuuriympäristöselvitystä, ja näitä asioita on toki referoitu siinä kilpailuohjelmassa, mutta ajattelin nyt vähän taustoittaa vielä sitä, että mihin tämän alueen juuret oikein liittyy, ja hieman vähemmän ehkä keskitynyt siihen, että miltä se nykypäivänä näyttää, koska toivottavasti mahdollisimman monet on sitten pääsemässä maastokierrokselle mukaan, niin kohta päästään sitten omin silmin sitä nykytilaa katsomaan. Mutta tässä vielä toivottavasti vähän näkyy ilmakuvaan merkittynä tosiaan sitä nykytilaa ja niitä keskeisiä paikkoja siellä. Eli tuossa alareunassa virtaa Vantaanjoki, joka toimiikin meillä vähän niin kuin semmoisena maisemallisena ja maastollisena niin kuin eteläreunana. Ja tämä aiemmin mainittu Riipiläntie on yksi tämmöinen keskeinen oikeastaan läpikulkutie siinä, ja sitten Katriinantie toisena ikään kuin runkoväylänä niin sanotusti kulkee siinä itä-länsisuunnassa. Ja nyt tämä Katrinebergin alue ryhmittyy tuon Katriinantien eteläpuolelle. Eli siellä nyt ehkä ilmakuvassa näkyvimpänä keskellä näkyy tuo teemallinen Katriinan sairaala.
Ja sitten siellä vähän jäänyt ikään kuin sen kainaloon on tämä vanha Katrinebergin kartano. Mutta niin kuin myöhemmin nähdään, niin tämä maiseman rakenne on kyllä säilynyt hämmästyttävän yhtenäisenä ja ikään kuin melko samanlaisena tosi pitkään, vaikka rakentamista tänne alueelle onkin vähittäin sitten tullut vuosikymmenten saatossa. Mutta tämmöisen alueen ja kokonaisuuden kanssa ollaan siis tekemisissä. No nyt niihin luvattuihin vanhoihin karttoihin. Eli ensimmäinen kartta, ainakin josta tiedämme, joka nyt on säästynyt, jolla tämä alue esitetään, on ihan tuolta 1600-luvun lopulta. 1699 on käyty tätä silloista Helsingin pitäjää kartoittamassa, ja tuolla ympyröitynä on tosiaan, muistaakseni tuossa taitaa suurin piirtein lukee Siosko-by. Nämähän on tämmöisiä, että kun tämä on vanhaa osin suomenkielistä aluetta ollut ja sitten ruotsinkieliset kirjurit on niitä kirjoitellut, niin tässä on vähän muuttuvia kirjoitusasuja tällä alueella, mutta kyllä jokin Seutulan tyyppinen on selvästi ollut tämän alueen nimi jo hyvin, hyvin pitkään, ja siitä tämä ikään kuin ruotsinnoskin on sitten saanut juurensa. Mutta tänne on tosiaan esitetty jo näitä keskeisiä kantatiloja tässä vaiheessa, ja kun mennään muutama vuosikymmen eteenpäin, niin alkaakin olla jo paljon tarkempaa kuvausta tästä alueesta, ja toki nyt zoomattukin vähän lähemmäs sitten tähän ihan Seutulan kylään. Ja myös tähän karttaan on nyt sitten merkitty näitä kantatiloja ja aika sympaattisella tavalla piirretty tämmöiset pienet talot sinne. Ja nyt tämä Katrinebergin kartano näkyy ikään kuin tässä peltoalueen ulkopuolella tuohon kakkosena merkittynä siellä omalla alueellaan. Ja tässä vaiheessa 1700-luvun puolivälissä tuolla alueella on ehditty tehdä jo isojako, ja siinä näkyykin tätä peltoalojen jakoa sitten näiden kantatalojen kesken. Mutta kiinnostavaa mun mielestä tässä on se, että tämänkin, ja nyt pitäisi nopeasti laskea 250 vuotta vanhan, meniköhän se oikein? erittäin vanhan kartan perusteella voisi melkein tuolla alueella suunnistaa, koska nämä kantatalojen paikat, vaikka nämä varsinaiset rakennukset ei siellä paikalla enää ole, niin on kuitenkin ne paikat on säilynyt, ja tuossa näkyykin hennosti piirretty ikään kuin kirkonkylään johtava tie, joka on siis Katriinantie. Eli tästäkin kartasta näkyy tosiaan se, että sekä Katriinantie että itse asiassa Riipiläntie tästä kylästä pohjoiseen päin on tämmöisiä vanhoja, jo vähintään 1700-luvulta peräisin olevia tielinjauksia. Eli tässä mielessä niin kuin just tämä kylärakenne on hyvin vanha, vaikka nyt välttämättä sit niitä ihan 1700-luvun rakennuksia siellä ei niinkään näy. No vielä muutama kartta, kun nämä ovat niin mehukkaita, toivottavasti näkyy pidemmällekin, mutta näissä siis myös mitä sitten pidemmälle tullaan, niin esitetään myös tätä alueen rakennuskantaa ja minkälaista se on milläkin vuosisadalla ja vuosikymmenellä ollut. Tässä on kiinnostava kartta, joka tuntuu, niin kuin, että on vähän leikkaa liimaa systeemillä koottu itse asiassa kahdesta eri kartasta. Toi muuttuu vähän tuo esitystapa tuossa keskellä, mutta siihen on tosiaan nyt merkitty sekä noita tilojen pihapiirejä ja sitten myös nimetty nämä kaikkia. Tässä vaiheessa on ehkä hyvä mainita, että ehkä tämä myös osoittaa, että kun näitä karttoja alkaa tulemaan nyt niin kuin ikään kuin useammin muutaman vuosikymmenen välein, niin Suomenlinnan rakentaminenhan on siis tässä vaiheessa vaikuttanut koko tämän niin kuin Helsingin vanhan pitäjän ja Helsingin alueen kehitykseen. Eli on tullut lisää toimintamahdollisuuksia, taloudellista kasvua, ja tämä on ollut myös tämmöistä kartanoiden kulta-aikaa. Eli tähän just 1700-1800-luvun vaihteeseen sijoittuu todella monet niin kuin tämänkin alueen kartanoiden uudet rakennukset, tai että on rakennettu uusia päärakennuksia ja niin myös tänne Katrinebergiin. Eli Katrinebergin kartanon historiahan tosiaan ulottuu sinne 1500-luvulle ainakin asti, mutta silloin alun perin sen nimi oli Knappakka, tämmöisen paikallisen suurmiehen mukaan, jolla oli muitakin maaomistuksia, mutta nimenomaan tässä 1700-1800-luvun vaihteessa sitten omistus oli siirtynyt
taholle, joka sitten kehitti tätä Katrinebergin kartanoa paljon ja nimesi sen uudestaan sitten todennäköisesti vaimonsa mukaan Katrinebergiksi. Ja tällä nimellä on nyt 200 vuotta sitten menty ihan hyvin. Ehkä vielä semmoinen huomio tästä kartasta. Tuossahan ei vielä ole siltaa Vantaanjoen yli, ja on vähän epävarmaa, että milloin semmoinen ensimmäinen silta on tullut. Mutta mun mielestä se on mielenkiintoinen huomata, että todennäköisesti jokea on käytetty niin kuin kyllä liikkumiseen, mutta sen ylittäminen on sitten saattanut toki talviaikaan olla ehkä mahdollista, mutta pysyvä silta on tullut vasta aika paljon myöhemmin. Ja tässä näkyykin sitten ensimmäinen valokuva vanhasta sillasta 1800-luvun lopulta. Se on puurakenteinen ja ymmärtääkseni ei ollut yksi eikä kaksikaan siltaa, jotka lähti sitten veden ja ehkä kevättulvien mukana ja piti rakentaa uudestaan, mutta nykyään siellä on sitten tämmöinen moderni teräsbetonirakenteinen silta. Mutta tässä 1800-luvun lopun kartassa puolestaan mielenkiintoista on se, näistä pihapiireistä saa ehkä selvää vähän huonommin, mutta tässä näkyy nämä läheiset kartanot ja niiden puutarhat, jotka on oikein tuommoisella hyvinkin kirkkaalla vihreällä esitetty. Eli siellä Vantaanjoen pohjoispuolella tuolla lännempänä näkyy Königsted, joka on siis nykyään ollut jo pitkään valtion omistuksessa, ja sitten Linnankartano siellä etelämpänä. Ja oikein jotenkin edustavilta vaikuttavat nämä puutarhat, ja sitten Katrinebergissä ehkä hieman tuommoinen maltillisempi puutarha, joka siellä toki edelleen on, ja sitä nyt kunnostetaan. Ja ehkä tosiaan tämmöisenä kiinnostavana niin kuin erityishuomiona tästä kartasta, ja mikä tuossa valokuvassakin sitten näkyy tuommoisena hahmona taustalla, eli tämmöinen vähän niin kuin teollisempi välivaihe tuolla alueella, eli siellä on ollut tämmöinen lasihytti tai lasitehdas toiminut muutama 10 vuotta, ja se on merkitty kartalla, näkyy Glasbrook tuossa Katrinebergin kartanon eteläpuolella. Eli sekin on ollut siinä maisemassa aika semmoinen voimakas elementti, joka on ikään kuin tullut, rakennettu ja sitten hävinnyt, kun lasitehdas on poistunut. Mutta että tietyllä tavalla, vaikka tämä on ollut vähän tämmöinen syrjäinen sijainti, mikä on suojellutkin Katrinebergia ja Seutulaa ehkä semmoisilta konflikteilta, iso ja pikkuviha on oikeastaan niin kuin ohittanut tämän alueen aika mukavasti, ja sillä tavalla niin kuin on selvitty hyvin, mutta sitten kuitenkin myös nämä tämmöiset pääkaupunkiseudun muutokset ja vaikka teollinen kasvu on säteillyt myös tänne, esimerkiksi nyt tämän lasitehtaan muodossa. Tämä on kovin haalea kartta, mutta tässä vielä nyt sitten just sieltä ihan 1200-luvun lopulta jotenkin todella herkkä ja kaunis esitys siitä, että minkälaista rakennettua ympäristöä tuossa kartanon seudulla on ollut. Melko muuttumattomana, kuten tässä on nyt jo moneen kertaan varmaan itsekin todennut, niin tämä ympäristö on säilynyt. Mutta se täytyy vielä tosiaan sanoa, että tämä Katrinebergin rakennuskokonaisuus on siis koostunut tosi monesta rakennuksesta, että ehdottomasti tuo kartanon päärakennus on ollut se niin kuin pääasia, mutta sitten siinä on ollut niin kuin paljon talousrakennusta ja myös niin kuin asuinrakennuksia, jotka on kuulunut siihen kokonaisuuteen. Ja tosiaan niin kuin taisin mainita, tässä on siis tuo Katrinebergin kartanon nykyinen päärakennus ja vielä tosi kauniissa Signe Branderin valokuvassa, joka on ilmeisesti noin 1920-luvulta. Eli vaikka kartanon toiminta ja kartanon paikka ja itse tila on siis hyvin vanha, niin tämä nykyinen päärakennus on siis noin sieltä vuosisadan vaihteesta sitten peräisin, eli vähän reilu 200 vuotta. Ja juurikin edustaa tämmöistä ikään kuin sitä kartanoelämän kulta-aikaa. Ja se, mikä on tosi hieno juttu, että just tämä kartanon lähiympäristö ja se puutarha on myös säilynyt ja niitä on pystytty siellä myös kunnostamaan. No ehkä vielä tästä kartanon lähiympäristöstä, paitsi että siihen on liittynyt näitä talousrakennuksia ja muita, niin yksi semmoinen keskeinen elementti, joka maisemassa kertoo siitä, että nyt on merkkirakennus ja kartano
jossain lähimailla on siis puukujanne, joka sieltä nyt on sitten jo pitkälti hävinnyt, että siitä jotain fragmentteja on jäljellä, mutta enää tuommoista selkeästi hahmottuvaa, niin kuin tuossa valokuvassa olevaa puukujannetta siellä ei näe. Ja sen puukujanteen tuossa oikealla puolella näkyykin, hetkinen nyt mulla menee suunnat sekaisin, eli tuossa vasemmanpuolimaisessa kuvassa, joka on sieltä 1900-luvun aivan alusta, näkyy vielä niin kuin vanhempi versio tuosta navetasta. Eli se oli rakennettu silloin alun perin 1800-luvun lopulla. Ja sitten tehtiinkin komeampi navetta niin samoille perustuksille 30-luvulla. Eli siinäkin on pari tämmöistä rakentamisvaihetta ja tosiaan se rakennus siellä edelleen on. Ja hyvin merkittävällä paikalla maisemassa, että erottuu aika kaukaa. No tosiaan ehkä vielä tuon kartanon historiasta sit sen verran, että se oli hyvin pitkään eri aatelissuvuilla, kunnes nyt jos en muista ihan väärin, niin 1800-luvun loppupuolella taisi siirtyä ei-aatelisten omistukseen, ja sitä kehitettiin tämmöisenä aika niin kuin modernisoitiin ja maataloustoimintaa laajennettiin siellä ja oli tosiaan niin kuin varmasti tämä navetankin laajentaminen sitten antaa siitä vihje. Oli karjaa ja viljelystoimintaa. Ja vielä 30-luvulla siellä on tosiaan ollut ihan omistajaperhe asunut kartanolla ja ollut paljon työntekijöitä, mutta omistajapariskunnasta niin mies kuoli vähän aikaisemmin ja nyt jos en muista omistajaa väärin, toivottavasti Ian Lyyli Tuomikoski taisi olla tämä henkilö, joka sinne jäi sitten vielä yksin johtamaan kartanon toimintaa aika pitkäksi aikaa, mutta se iso muutos tuli sitten vuonna 1949. Vähän hankala toi rasteroitu vanha sanomalehtikkuva, mutta Helsingin maalaiskunta, joka siis oli aivan tuore silloin niin kuin siinä mielessä, että oli tullut tämä iso alueliitos 1946, jolloin Helsingin maalaiskunnasta siirtyi laajoja alueita Helsingille, muun muassa Malmi, joka oli ollut tämä Helsingin maalaiskunnan silloinen keskus. Niin kun se Malmi siirtyi ikään kuin rajan väärälle puolelle, niin maalaiskuntahan oli ilman esimerkiksi kunnalliskotia, eli silloista sairaalaa, tarvitsi niin kuin, paikan, johon rakentaa julkisia palveluita. Ja Katrinebergin kartano tarjosi nyt vastauksen siihen. Eli maalaiskunta osti paitsi sen kartanon rakennuksen, myös kartanon kaikki maat. Ja maitahan sitten riitti aika paljon, niin että ensin pystyttiin käyttämään kartanoa niin kuin ihan tämmöisenä kunnalliskotina hetken aikaa, kunnes sitten 10 vuotta myöhemmin valmistui tämä arkkitehti Elsi Laisaaren suunnittelema Katriinan koti. Eli termit ei ole mulle itselleni ihan niin tuttuja, mutta olen ymmärtänyt, että ensin ehkä tämmöisen ikään kuin vanhainkotina ja sitten myöhemmin laajennettu sitä toimintaa itse asiassa aika nopeastikin niin sairaalaksi. Mutta tämmöinen 50-luvun lopun rakennuskokonaisuus, johon siis kuuluu paitsi tuo sairaala, joka nyt näkyy niin kuin tässä oikeanpuolimaisen kuvan nurkassa, sitten huoltorakennus, joka on nyt sen ilmakuvan keskellä, ja sitten henkilökunnan asuinrakennus. Ja ne ovat edelleen siellä paikalla. No sitten 70-luvun lopulla sairaalaa laajennettiin, eli se näkyy nyt tämmöisenä hohtavana kuutiona tuolla tai suorakaiteen muotoisena lisäsiipenä taustalla. Ja myös henkilökunnan tarpeisiin rakennettiin tämmöisiä kaksikerroksisia rivitaloja. Ja oikeastaan niin kuin voisi sanoa, että ehkä nämä niin kuin 1900-luvun loppuvuosikymmenet, niin kehitys tuolla Katrinebergissä ei ehkä yksinomaan, mutta vahvimmin sitä on määrittänyt tämä sairaala ja sen tarpeet ja sen henkilökunnan tarpeet, että on pyritty mahdollistamaan se asuminen siinä sairaalan lähellä. Muitakin palveluita toki tuonne 70-luvulla rakennettiin, eli tuolta kurkkaa ilmakuvassa tuommoinen yksikerroksinen matala rakennus Katriinantien laidalla, eli se on Seutulan ala-aste, josta sitten on ollut semmoinen L-mallinen rakennus, ja siitä on myöhemmin sitten tuo toinen siipi purettu, mutta se on edelleen siellä samalla paikalla. Seutulan päiväkoti, joka tuolla myös on, ja nyt jää tässä kuvassa aivan tuonne puiden taakse, niin
on itse asiassa rakennettu alun perin myöskin 70-luvulla lääkäreiden rivitaloksi ja on otettu sitten 70-luvun lopulla päiväkotikäyttöön. Ja se on siellä ihan sitten taas kartanon kainalossa, mutta voidaan katsoa sitä tänään myöhemmin. No ehkä tässä vielä sitten semmoinen ihan lyhyt kertaus tai ehkä kiteytys siitä, että tässä on ilmakuva vuodelta 1954, juuri ennen kuin sairaala on rakennettu. Eli sieltä vielä erottuu, näkyy kartanon päärakennus ja joitain siihen liittyviä talousrakennuksia. Ja toi Katriinan tietä lähellä oleva navetta tietysti on aina semmoinen hyvä maamerkki. Ehkä tästä huomaa myös sen, että näiden metsäisten saarekkeiden ohella toi maisema on aika tommonen paljas, paitsi että toki nämä ilmakuvat yleensä otetaan keväällä, jolloin ei ole hirveästi kasvillisuutta, mutta myös aiemmin aikana se näkyy myös valokuvissa, jota on siis ihan silmätasolta otettu, jolloin käytettiin puuta lämmitykseen, niin jotenkin kaikki semmoinen pieni puska ja muu puu, mitä sieltä on ollut hyödynnettävissä, niin on hyödynnetty siihen lämmitykseen. Eli sekin niin kuin selittää ehkä osaltaan sitä, minkä takia myös vanhat valokuvat näyttää vähän, ehkä maisema näyttää vähän kaljulta tai paljalta. Mutta niin, kun siirrytään sitten tähän ikään kuin nykypäivään, niin kyllä tuo sama rakenne hahmottuu. Ehkä ne suurimmat muutokset, väittäisin, on sitten kuitenkin tämä niin kuin kartanon kumpareen rakennetun ympäristön niin kuin levittäytyminen tuonne ikään kuin peltomaisemaan. Ja sitten se, mistä ei ollutkaan vielä puhetta, on tämä Vantaanjoen ranta täällä, joka onkin vähän ikään kuin kasvanut umpeen. Eli sinne on 50-luvulla rakennettu tämmöisiä pieniä lomamökkejä. Nyt puhutaan enemmän niin kuin siirtolapuutarha kokoluokasta kuin vapaa-ajan asunto kokoluokasta. Rakennukset itsessään ei näy juuri minnekään, mutta se, että siellä on nyt 70 vuotta kasvanut puita, tekee siitä semmoisen maisemallisen tietynlaisen esteen ehkä, kun muuten tuolla Vantaanjokilaaksossa on hyvinkin pitkiä näkymiä. Mutta ehkä tässä vaiheessa, kun tämä tilanne on ollut nyt jo monta kymmentä vuotta, niin sitä voidaan ajatella ehkä tämmöisenä omana kerrostumana, eikä niinkään nyt kauneusvirheenä enää tässä ympäristössä. No siinä oli ehkä historiakatsaus lyhyesti. Nyt vielä yritän vetää yhteen vähän ensin tätä kulttuuriympäristöarvojen asiaa. Eli tämä kilpailualue kuuluu tosiaan tuohon Vantaanjokilaakson valtakunnallisesti arvokkaaseen maisema-alueeseen, jonka arvoja taitaa olla kerrattunakin juuri siellä kilpailuohjelmassa, mutta sanotaan niin, että se on niin kuin poikkeuksellisen hyvin säilynyt pitkä kokonaisuus, jossa on näitä pitkiä näkymiä, aika tämmöisiä laajoja laaksokokonaisuuksia ja sitä viljelymaisemaa. Ja ehkä poikkeuksellisen hienoa on juuri se, että ollaan lähellä kuitenkin hyvin tiivistä kaupunkirakennetta ja silti tämmöinen pitkä pätkä on onnistuttu säilyttämään tätä Vantaanjokilaakson maisemaa. No sitten yleiskaavassa on myös huomioitu nämä arvokkaat maisemalliset arvot. Toisaalta toi Seutulan kylän, niin kuin se kyläkokonaisuus ja sitten ehkä tähän edelliseen viitaten, niin juuri ne viljelyaukeat sitten tuossa Vantaanjokilaaksossa. Nyt mä tarkistan nopeasti, mitä kello on. Että joo. Vielä ehditään katsoa monta vanhaa karttaa. No kuten tuli mainittua, niin kulttuurimaiseman keskeisiä arvokohteita tuolla alueella on tosiaan tämä Katrinebergin kartano, toki myös muut kartanot sitten niin kuin tässä läheisyydessä, mutta ehkä nyt kilpailualueen kannalta keskeinen on tämä Katrinebergin kartano. Ja sitten Riipiläntie ja Katriinantie on tosiaan näitä historiallisia tielinjauksia, ja nyt tietysti kiinnostavaa on se, että tiethän ovat tietysti käyttötavaraa ja ne muuttuu aikojen saatossa, kun niiden käyttötarpeet muuttuu. Mutta nyt erityisesti sen Katriinantien osalta, että kun me sanotaan, että toivottaisiin, että siitä voitaisiin ainakin tutkia, että tehtäisiin tämmöinen kyläraitti, että mitä se sitten tarkoittaa. Varmasti siitä täytyy päästä ajamaan läpi, mutta just niin kuin Mirkakin toi hyvin esiin, että voisiko se niin kuin viestiä paremmin siitä, että mitä se kylä on tai että mitä mahdollisuuksia siinä voisi olla kehittyä.
niin on kyllä tosi kiinnostava kysymys. No sitten tosiaan kilpailualueella on useita muinaisjäännöksiä. Aika monet liittyy juuri näihin pitkään asuttuina ja käytössä olleisiin kantatiloihin, jotka on ollut keskiajalta lähtien siellä. Mutta sen lisäksi, sen taisin unohtaa mainita tosiaan alussa, niin täällähän on paljon myös kivikautisia löytöjä ja joitain kivikaudelta peräisin olevia muinaisjäännöksiä. Eli kivikaudellahan tämä on mukava tämmöinen aurinkoinen etelärinne, tämä meidän kilpailualue, ja silloin ei kyllä ollut jokea, vaan lainehti merenlahti tuossa lähellä, niin se on sopinut silloinkin hyvin asumiseen, niin nämä täytyy toki huomioida. Ja sitten kuten tuli esille, että täällä on nyt niinku tämä ikään kuin vanhempi kerrostuma, tätä rakennettua ympäristöä, mikä liittyy ehkä enemmän siihen maaseutumaiseen asumiseen ja kartanokokonaisuuteen. Ja sitten toisaalta tämä niinku modernimpi kerrostuma sairaaloineen, päiväkoteineen, kouluineen, näin edespäin. Ja kaupunginmuseo on tosiaan inventoinut näitä alueen rakennuksia. Ja tämä kaavio olikin mukana siellä kilpailuohjelmassa, jossa on vedetty nämä oikeastaan kaikki edellä mainitut teemat yhteen. Tässä vielä vähän niin kuin muistutukseksi, eli sitten vielä nämä maisemalliset arvot ja niiden tutkiminen on kyllä tosi keskeinen asia tällä alueella. Tämä on myös tätä kehityskuvaa varten tuotettu kaavio, jossa vähän niin kuin pohdittiin sitä, että mitkä ne puustoiset alueet tuolla on ja mitkä on keskeiset näkymälinjat. Mutta tätä voi varmasti niin kuin vielä tarkentaa, mutta tässä nyt ehkä ne suurimmat linjat esitettynä. Tämä myös löytyy kilpailuohjelmasta, mutta luontoarvot tuolla kilpailualueella on kartoitettu suhteellisen hyvin. Ainoa, mikä oli vielä kilpailuohjelmaa tehdessä vähän hämärän peitossa, oli tämä lepakkotilanne, mutta itse asiassa saimme juuri senkin selvityksen, että nyt mietitään, että saadaanko se vielä jotenkin mukaan tähän aineistopakettiin vai mitä tehdään, mutta mitään radikaalia se ei siis tuottanut lisätietoa, että siinä mielessä ihan hyvä uutinen. Mutta tietysti pyritään tätä aluetta kehittämällä niin siihen, että ennemminkin vahvistetaan näitä luontoarvoja tällä alueella. Ja mitä yleiskaavassa on merkitty tämmöisiä ekologisia runkoyhteyksiä tai ekologisia yhteyksiä, niin nekin ovat ikään kuin tavoitteita eikä aina olevaa tilaa. Että täällä on omat haasteensa sille, että kun ollaan viljelymaisemassa, niin itse asiassa sekä rakentaminen että pellot jossain määrin voi katkaista näitä ajateltuja ja toivottuja yhteyksiä. Eli paljon niin kuin työtä tälläkin saralla vielä riittää. Sitten piti vaan, tämä nyt ei hirveän loistelias kuva, mutta piti muistaa mainita, että toki Vantaanjoki, joissa on uskomattomat niin kuin virkistyspotentiaali ja myös tosiaan se, että tällä hetkellähän sinne joen rantaan ei oikein pääse. Eli siinä suhteessa on niin kuin paljon, mitä voidaan saavuttaa, mutta toki myös niin kuin joki jonkun verran rajoittaa alueen kehittämistä, eli näille tulva-alueille. Sitten tietysti niin kuin täytyy hyvin harkiten sijoittaa mitään. Ja nyt tunnustan sen, että sitä en ymmärtänyt, että meillä on tietysti työntekijöiden käytössä oleva karttapalvelu, jossa on paljon tietoa, ja sitten se julkinen puoli, niin en tajunnut, että nämä tulva-aluetiedot ei ole siellä julkisella puolella. Niin tämä on varmasti asia, joka tullaan nyt korjaamaan sitten, niin saadaan teille nämä tulva-alueiden rajat sitten viestittyä muutenkin kuin vaan tämmöisestä yhdestä kilpailuohjelmassa olevasta kuvasta. Sitten vielä ihan lyhkäisesti tästä alueen suunnittelutilanteesta. En nyt ottanut tähän maakuntakaavaa, se on jo aika yleisellä tasolla ja toki siellä kilpailuohjelmassa, mutta tämmöiset valitut palat. Eli varmaan niin kuin nyt voisi ajatella, että melkein tärkein ohjaava dokumentti on tämä meidän uusi yleiskaava. Ja siinähän tämä keltainen P-alue sisältää sekä kartanon että nykyisen sairaalan ja Seutulan koulun ja päiväkodinkin, eli kaikki nämä oikeastaan keskeiset julkiset palvelut.
ehkä suurimman niin kuin muutoksen nyt sitten tämä yleiskaava tarjoaa tämän B-alueen itäpuolelle sijoittuvan AP-alueen muodossa. Eli siis sehän ulottuu aika pitkälle tuonne itään, jossa tällä hetkellä on vain peltoaluetta eikä rakentamista. Ja siellä kilpailuohjelmassa on referoitu näitä yleiskaavamääräyksiä, mutta ehkä yhtenä keskeisenä on toki toi, että suurin sallittu kerrosluku sitten tuolla AP-alueella on lähtökohtaisesti 3. Mutta pitkältihän tämä ikään kuin Seutulan alue ja Vantaanjokilaakso on sitten merkitty tällä maatalousvaltaisen alueen merkinnällä, eli MT, jossa siis myös rakentaminen on mahdollista, mutta ikään kuin tämän viljelytoiminnan ehdoilla tai sitä palvellen pääasiassa. Ja yleiskaavassa myös on huomioitu tosiaan nämä kulttuuriympäristön arvot ja esitetty näitä ekologisia runkoyhteyksiä, joita sitten toin äsken esiin. Asemakaavoja täällä alueella on aika hintsusti tällä hetkellä ja ne ovat aika iäkkäitä, eli Katriinantien eteläpuolella tosiaan toi 70-luvun lopulta peräisin oleva asemakaava, jolla on mahdollistettu asumista sairaalan henkilökunnalle ja itse asiassa tuo sairaalan laajennuskin on toteutettu jo kaavaa ennen sisäasiainministeriön poikkeusluvalla. Ja tätä ennenhän tuolla sitten oli jo tuo 50-luvun sairaalaosio ja koulu ja päiväkotikin on ehditty toteuttaa ennen tämän kaavan laatimista. Mutta se mikä on mukavaa, että tässä ihan vanhimmassakin asemakaavassa tosiaan on toi kartano ja navetta ehditty suojelemaan, niin sehän on varsin positiivinen asia. Sitten on pienempiä kaavoja, eli tuonne Katriinantien pohjoispuolelle on laadittu 90-luvun alussa tuommoinen pientalokaava, joka ainakin selostuksen mukaan on myös ajateltu palvelemaan sairaalan henkilökuntaa. Ja sitten vielä pienempi tuossa Katriinantien pohjoispuolella, vähän tuoreempi kaava, niin sillä on mahdollistettu tämä vastaanottokodin laajennus ja suojeltu sitten tuo vanhempi osa. Mutta pitkälti tämä Seutulan alue on siis asemakaavoittamatonta aluetta. No Anna-Riitta esittelikin tuossa jo keskeisiä löydöksiä, mitä tuolta kehityskuvasta nousi, mutta kerron vain nopeasti. Eli kehityskuvadokumentithan koostu tästä itse kehityskuvaraportista, ja sen ohella tuotettiin tämä kulttuuriympäristöselvitys, joka löytyy tosiaan verkosta, jos haluaa vielä mennä tutustumaan tarkemmin vanhoihin karttoihin ja valokuviin. Mutta sen lisäksi oltiin vielä mukana tämmöisessä ympäristöministeriön osin rahoittamassa hankkeessa, kun yhteisöllisyyttä edistävät ikäystävälliset kylät, jossa Vantaalla oli 2 tämmöistä erityyppistä fyysistä ympäristöä. Toisaalta tutkittiin Hakunilaa ja toisaalta sitten Katrinebergiä, että meillä oli ikään kuin urbaania ja sitten tämmöinen maaseutumaisempi ympäristö. Ja pohdittiin hyvin monien työpajojen kautta, että mitä tekijöitä tarvitaan, jotta sekä asuinympäristö että sitten ihan ne asunnot voi edistää sitä ikäystävällisyyttä ja toisaalta yhteisöllisyyttä. Vähemmän yllättäen siinä löydöksinä oli, että monet tekijät, jotka näitä edellä mainittuja seikkoja edistää, niin nehän hyödyttää tosi monia. Eli sillä tavalla, mutta ne oli vähän eri tavalla ehkä sanotettu kuin meillä suunnittelijoilla ainakaan usein on, niin siitä on pieni referaatti mukana kilpailuohjelmassa, mutta toki jos ehditte, niin on kiinnostavaa tutustuttavaa tuo raportti. Näihin mä en ehkä paneudu näihin kehityskuvan keskeisiin kiteytyksiin, ne Ansku hienosti esitteli jo tuossa aiemmin. Mutta ehkä vielä alleviivaan sitä, että nämä nyt on niinku joitain alustavia ajatuksia, erityisesti tämä fyysisen ympäristön miettiminen, mutta näihin ei tietenkään kenenkään tarvitse nyt rajoittaa mielikuvitustaan, vaan nämä on niinku joitain lähtökohtaisia analyysejä, mitä me on tehty tai mietitty. Mutta ehkä näin niin kuin loppukaneettina vielä näytän just tätä vähän laajempaa kuvaa, että vaikka nyt kilpailualue koostuukin tästä Katrinebergin ympäristöstä ja siitä
kehittyvästä kyläkeskuksesta, niin kyllä me just toivotaan, että voisi jotenkin miettiä laajemminkin niitä kaikkia mahdollisuuksia, mitä tämä Seutulan vanha kylä pitää sisällään. Eli tuolla on esitettynä nyt vähän tätä historiallista rakennuskantaa sieltä alueelta enemmänkin, eli just siellä meidän kilpailualueen länsipuolella löytyy muun muassa toi 9, eli Königstedin vanha koulu, ja 10 taisi olla tämä vanha kappeli, ja sitten tosiaan vielä pari kartanoa lisää, eli Königsted ja Linnan kartano sitten. Eli tietyllä tavalla niitä mahdollisuuksia on vielä paljon enemmän kuin mitä tämä meidän kilpailualue nyt vielä antaa ymmärtää. Mutta tietyllä tavalla myös ehkä tällä meidän kilpailualueella, kun tässä on niin eri ajallisia kerrostumia tässä rakennetussa ympäristössä, niin on myös ehkä jollain tavalla tilaa ja varaa kehittää sitä vähän enemmän kuin tuolla ehkä vanhan Seutulan puolella olisi. Että siinä mielessä tämä tuntuu hyvin luontevalta niin kuin uudelta kyläkeskukselta tälle alueelle. Hyvä. Tähän päättyi minun osuuteni. Ja nyt oikeastaan tässä vaiheessa kiitän omasta puolestani. Ja jos täältä salista nyt tulee oikeastaan kenen hyvänsä puheenvuoroihin liittyen, jos on noussut jotain kysymyksiä mieleen tai kommenttejakin, niin tämä on nyt varmaan se tosi hyvä vaihe esittää niitä. Mutta kiitos omasta puolestani. Tuleeko jotain mieleen? Ei tarvitse tulla, koska meillähän on myös ihan formaali tapa lähettää sitten niitä kilpailijoiden kysymyksiä sähköpostitse ja sitten niihin kaikkiin vastataan toukokuussa. Eli siinä mielessä kyllä tämä ei ole viimeinen mahdollisuus, vaan kyllä rohkaisen käyttämään myös sitä mahdollisuutta. Mitäköhän muuta pitäisi muistaa vielä mainita? Mä toivon, että tässä oli suurin piirtein kaikki. Ehkä tämmöisistä käytännön seikoista ja jatkoaskelista. Nyt hetkinen, lunttaan. Me oltiin ajateltu, että tämä maasto-osio alkaisi noin 2. Riippuu vähän millä kukin aikoo kulkea Katrinebergiin, mutta me on katsottu etukäteen, että tuosta Kivistön bussiasemalta lähtisi 13.48, bussi 445, ja sitten tasan 2 lähtee bussi 576. Ja ainakin Anna-Riitta ja minä ollaan menossa bussilla ja voidaan opastaa, ja nyt kun on tällä tavalla ihan hyvin aikaa, niin uskoisin, että ehditään jopa tuohon aiempaan kyllä. Ja toki saa liikkua ihan millä liikkumismuodolla haluaa. Jos haluaa itse katsoa reittioppaasta, niin se, että navigoi vaikka Katriinan sairaalalle, niin johdattaa oikeaan paikkaan. Niin tehdään sillä tavalla, että siellä on siis kartanolla meillä asemakaavatiimin ihmisiä jo valmiina, niin voidaan tehdä treffit sinne pääsee sisään kiertämään ja tutustumaan, ja on kahvia tarjolla. Ja ehkä keksiäkin. Jos ihmiset saapuu vähän eri aikaa, niin voidaan nähdä siellä kartanolla ja sitten lähteä vähän yli 2 siitä tekemään pieni maastokierros. Toki saa aivan itsenäisestikin siellä liikkua, ei siinä mitään, mutta jos haluaa vielä jotenkin tämmöisen opastetun kävelykierroksen, niin se onnistuu. Hyvä, mutta tässä vaiheessa kiitos kaikille osallistujille täällä paikan päällä ja kiitos kaikille, jotka on seurannut striimiä, ja me laitetaan tämä tosiaan verkkoon sitten tekstitettynä, niin voitte nauttia tästä myöhemminkin. Hyvä, kiitoksia.